Ja sitä paitsi siinä olisi sekin hyvä puoli, että sit mä oisin suvakkihuora. Mut saa kiinni mut tästä, että mulla on kiva ja niillä ei. Mitä? Kiinnostava argumentti, mutta tässä on minun sukupuoli. Eli... Miksi ei kukaan pysäyttänyt mua? Toi on väärin vittu, noi fasisti. Ja sit se kuoli, ja se oli mun vika. Mitä me sitten tehdään? Senkin lortto pyyhä. Just näin mun sukupolvi tekee seuraavalle sukupolvelle. Anteeksi, ai te ootte ottanut tän tosissaan? Tiedän mitä te ootte tehneet. Tää olo on kovin hauras, mutta mä oon pyydäs. Mä luulin olevani tosi fiksu. Jälkeen en.